Pekonia. Oh yeah. Sehän tarkoittaa sitä, että tällä kertaa tehdään pasta carbonara. Oh yeah. Sitä ei tehdä tästä kaikkien suomalaisten tuntemasta pastasta, eli makaronista. Ei, vaan mä teen pastan itse. Italialaisillahan on jäätävä määrä erilaisia pastanimikkeitä. Ne eivät itsekään näköjään tiedä, koska tagliatelle on sieltä Bolognan alueen takotoisin oleva aivan samaa nauhapastaa kuin fettuccinikin. Niillä on vain kaksi eri nimeä. Ja mä teen tuore pastaan sen, koska mulla on pastakone. Hohohoho. Oh yeah. Joo, en ole koskaan tehnyt pastaa itse. Nyt on aika kokeilla. Lähdetään heti tuolla kylmiltä liikkeelle. Mä sain tällaisen rakkaalta siskoltani tämmöisen pastakoneen suoraan Italiasta. Tää on Italian made. Joo, joo, kyllähän tää on tosta rullasta pyörii asioita ja täältä saadaan fettuccine ja tästä viimeisestä tulee sitten spagetti, jos haluat. Täällä on erilaisia tuota teriä tai rullia. Niin, rullia, no joo. Hei. Ensin tehdään se pasta, taikina. Ja tää on helppo. Tää on todella helppo. Lähdetään saman tien tekemään. Pau. Siitähän se lähtee. Durum vehnäjauhoja. Tässä on 4 desiä, joka on, mä punnitsin sen, on 300 grammaa. Ja jos sulla on 300 grammaa jauhoja, niin se on 3 kananmunaa. Elikkä 1 kananmuna per 100 grammaa durum jauhoja. Ja sitten mitä tehdään? Siivilöidään nää tähän pöydällä keoksi. Tosiaan ensimmäinen kerta, kun mä teen pastataikin. Whatever. Itse lähtee. Kipataan ne tonne siivilään. No onpa nyt taas tämmönen siivilä, ettei tästä meinaa tulla yhtään mitään. Vaihdetaan siivilä. Vaihdetaan siivilä. Täällä oli tämmöset sairaan pienet reijät. Tähän tarvitse yhtään mitään. Tyhmin siivillä ikä. Alright. Niin, siis mikä tän siivilöinnin idea? Mä en itse asiassa tiedä. Jos joku sen tietää, niin kertokaa mulle. Noin, se olisi siinä. Keko siivilöityä durunvehnäjauho. Siihen tehdään kraateri keskelle ja laitetaan siinä 3 kananmunaa. Joku tommonen. Hop. 1, 2. Mähän pysyt täällä. Sen verran isoja kananmunia. Tää nyt se 3. vielä. Tää on katastrofin paikka. Sit ruvetaan vaan nyppiä näitä jauhoja täältä näin. No niin, nyt sitä on sitten joka paikassa. Tän voisi tehdä ihan semmoisella, you know, monitoimilaitteella. Vittu. Mä en hallitse kyllä tätä ensin pätkääkään. Näin, annetaan sille niin sanotusti rakkautta tälle taikinalle. Täällä on lattialla taikina ja voi pörkölö tätä taas. Tähän voi sitten lorauttaa pienen määrän vaikka oliiviöljyä, jos tää tuntuu liian kuivalta. Mä en osaa yhtään sanoa, kun mulla ei ole mitään haju, millaisen taikinan pitää olla. Ja tätä sitten vaivataan semmonen 10 minuuttia. Muodostetaan siitä taikina. Tämähän on siis tosi jäykkää tavaraa, että mikään tommonen käsivatka ei todellakaan pysty tähän. Että se pitää olla semmonen ihan kunnon yleiskone. Hyvinhän tää lasipöytäkin näyttää toimivan. Käytetään tota kämmenen tyveä tässä. Taitetaan, painetaan.
Sitä pitää vähän niinku käskyttää. Perkeleellisellä veivaamisella on kai tarkoitus saada tää jonkunnäköinen sitko. Siellä kotiemme pikkuleipurit voivat kertoa, että onko ne. Minä en tiedä. Todellakaan harrasta mitään leipomista. Kaikkea sitä taas pitää ruveta tekemään. Vittu. Ui. Noniin. Testata. Hienosti nousee sieltä. Se olisi siinä. Pastataikina. Se olisi siinä. Jos alatte heti tekee, antakaa olla kelmussa semmonen vähintään 15 minuuttia. Mielellään semmonen puoli tuntia. Sen jälkeen vasta hommi. Oh yeah. Sieltä se löytyi. Taikina jääkaapista. Pam. Mä en todellakaan käytä tätä kokonaan, vaan otetaan tästä tommonen. Otetaan tästä tommonen. Melkein 1/4 riittää mulle tällä kertaa. Noin. Ja tää kannattaa lopputaikina laittaa välittömästi takaisin tuota kelmoa, ettei se pääse kuivumaan. Tämä kuivuu nimittäin aika nopsaa. Mä jätän se tuon pöydälle kuitenkin, jos mä sittenkin tarvin sitä vähän enemmän. Öyreit. Elikkä tommonen, mikä tää nyt olisi? Mikä tää koko nyt voisi olla? Vähän isompi kuin golfpallo. Tää riittää mulle varsin mainiosti. Pitää vaihtaa vähän kuvakulmaa tuohon ensin. Joo, mikä on siis idea? Tehdään tästä ensin semmonen lätyskä. Ja sitten tämä ensimmäinen, missä on nämä isommat rullat, siis tämmöiset, missä ei ole mitään uria tai mitään tämmöisiä kuvioita, niin täältä löytyy tämmönen säätönuppi. Sitä kääntämällä ne rullat lähenee toisiaan ja sitten tulee liitteenpää taikinaa, liitteenpää pasta taikinaa. Mutta lähdetään ensin liikkeelle tällä kaikkein laajimmilla reijällä, raolla. Painellaan tuosta ensin tuommoinen jonkunnäköinen ja sitten vähän jauhoja kannattaa laittaa pöydälle, noin. Jos se vähänkään tuntuu, että se rupeaa tarttua tuonne teloihin kiinni, niin silloin ehdottomasti jauhoa lisää vaan. Lähdetään vaikka tuolla liikkeelle. Tuossa olisi aika hyvä tuommoinen, niin. Mikä tää nyt on? Lätyke. Sitten tuonne vaan. Toimii. Siitä lähtee. Tuolta otetaan kaveri kyytiin. Noin. Sitten taitetaan tää tällä niinku kirjekuoreksi. Näin. Vähän painellaan. Sitten uusiksi. Tuolta alta kehiin. Wow. Vielä kerran. Kolmas kerta toden sanoo, kirjekuori. Vähän jauhoa, ettei jää teloihin kiinni. Aivan loistava. Sitten aletaan säätää. Tuolta seuraava vähän pienempi rako. Tuolta kiinni. Noin. Säädetään taas yksi pykälä. Tässä menee 2:sta 9, niin mä luulen, että tommonen 7 riittää sille vahvuudelle, mitä me halutaan tästä. Nyt ollaan siis, mitä? 3:ssa jo, no niin. Sieltä lähtee, noin. Aivan loistava. Nyt se on loistava. Ja tän mä vedän sitten puoliksi. No ja sitten siirrytään tän toiseen osastoon. Kahva irti. Noin. Ja täältä me saadaan sitten nauhapastaa aikaiseksi. Kerta heitolla. Tän voi jättää tohon. Ottaa täältä käsi alle. Ja se on kuulkaa siinä. Nauhapastaa. Laitetaan se
peilille, jossa on leivinpaperi ja kostutettu keittiöpyyhe. Siihen näin. Noin, pysyy kosteena. Alright, lähdetään tekemään. Täällä vesi jo kiehuu. Tässä on pannu. Hyvä paksupohjainen pannu. Se on kylmä. Laitetaan siitä levy päälle. Ja kylmään pannu. Kylmään pannuun laitetaan pekonia. Mä laitan puolet tästä paketista. No joo, se on hyvä. Ja miksi kylmään pannuun? No se, että kun se alkaa pikkuhiljaa sitä lämpenemään, niin se rasva sulaa sillä siististi ja liukenee mukavemmin tänne. Ja ei näitä ole tarkoitus kuitenkaan korpuksi paistaa. Jos sä heität ne tulikuumaan pannuun, niin pekonihan kärventyy saman tien semmoisen koppuraiseksi. Näin me päästään siitä sillä lailla niin lempeämmin ottamaan kaikki hyöty irti pekonista. Näin räyhää siinä, saatana. No, noin. Pancettahan olisi ihan ehdottomasti parempaa kuin pekoni tässä, mutta mennään nyt pekonilla. Tässä vaiheessa semmonen teelusikallinen mustaa pippuria rouhittuna tai jauhenkin. Valkosipulia, mä en puristele enkä pilko sitä tänne. Mä laitan 20 tällä ihan vaan. Noin. Ottaa vähän makua tuohon pekonista irtoavaan rasvaan. Tommonen. Noin. Riittää sormisuolaa. Kannattaa tosiaan antaa tuon veden kiehun sillä ihan huolella, että se pasta ei jäähdytä sitä keitinvettä, vaan että se jatkaa sitä kiehumista. Nää vähän pääsi tuossa sitten kuitenkin takertumaan toisiinsa, mutta ei se mitään. Kyllä näistä ihan hyvä saada aikaiseksi. Ne olisi siellä yksi kananmuna. Jop. On siinä. Sekoitetaan pikkasen sitä. Ora, tässä vaiheessa voidaan ottaa nämä valkosipulit pois täältä häiritsemästä. Noin. Täältä lähtee. Levy pois päältä. Suoraan tuonne pannulle. Näin. Pyöräytetään. Ja pastan keitin vettä tänne joukkoon, näin. Ja tässä vaiheessa tämä kananmuna tänne joukkoon ja sekoitetaan nopeasti. Tämä ei saa missään vaiheessa sitten enää paistua, eli siitä ei saa tulla semmoinen kökkäreistä tästäkään. Että tämä joukkoon, siihen pitää saada semmoinen kermainen koostumus. Maistuu hyvältä. Oi. Ottaa kokonaan pois tuolta levyltä, ettei se vaan pääse toi kananmuna käyttäytymään semmoiseksi kokkareiseksi hommeliksi. Se on siinä. Pikkasen oli kuuma pannu. Vähän toi kananmuna pääsi tommosen jollasen muotoon, mutta ei se mitään. Se on siinä. Vähän vielä mustaa pippuri, done. Lähdetään syömään. No niin, siinähän se olisi pasta carbonara. Mun olisi pitänyt laittaa itse asiassa pecorino romano juustoa siihen kananmunan joukkoon, mutta mulla ei sitä ollut ja sit mä unohdin tietenkin koko juuston siitä. Mulla on perus parmigianoa täällä, mutta sen voi myös laittaa tässä vaiheessa. Älkää käyttäkö tämmöstä isoa siivilää, mikä tää iso? Iso reikästä tuota raastintavaa. Tämmönen ohut pienemmillä reillä varustettu saa sen paremman koostumuksen siihen juustoon. Joo, pecorino romano olisi se oikea juusto, mikä tähän kuuluu, mutta kyllä tässä menee tämä perus parmigiano reggiano. Come on. Ääntä koe. Itse tehty tuorepasta. Pekonia. Oh yeah. Mamma mia. Spektaakkelo. Tää on ihan naurettava. Näin yksinkertainen ruoka. Voi
Ohohoho, voi kuulka. Mitkä kaupan pussi makaronit ei kyllä pärjää tälle, ei sitten, ei millään tasolla. Huhhuh. Törkeä. Nyt täytyy sanoa, että näin pastan tekemisen ensikertalaisena, niin olen enemmän kuin tyytyväinen suoritukseen. Ja jos minä onnistun tässä, niin aivan varmasti onnistutte tekin, että siitä vaan pastataikinaa tekemään ja pastakoneita ostamaan. Noin pastakoneet ei ole itse asiassa kovin kalliita, niitä saa kohtuu edullisestikin. Se on hyvin yksinkertainen laite, tommonen mankeli. Kyllä toimii. Vahva suositus. Itse tehty tuore pasta. Oh yeah. Syökää hyvin.